No niin. Tässä äsken yritin kuvata, mutta sitten tässä pelissä kävi muutamia semmoisia juttuja, ettei pystynyt kuvata äsken, niin ei muuta kuudesta. Itse asiassa koetaan vetää tää niin sneakisti, ettei tarvitse edes tappaa ensimmäistäkään siviiliä. Eli kaikki, eiku siviiliä, no ylipäätään tyyppiä. Eli kaikki mitä tarvii auton tuo thermal pasten ja sitten niin ei muuta tarvikka. Vasta vetää niin sneakisti, ettei tässä tarvitse tappaa ketään. Ready. Koska rakennuksen sisällä, tai niinku se alakautta mennään sinne rakennuksen sisälle, niin ei tarvitse tappaa ensimmäistäkään vartijaa. Joo. Ai niin joo, olisin voinut tietysti... Olisin voinut ottaa sen termalpastan sitten mukaan ja ottaa nämä armorit ainakin pois, että jää kiinni. Ja yksi mappi, jota mä en pelaa näissä videoissa. Anna nyt mun puhua vaan. Hiljaa. No niin, josko toi vaikka nyt pitäis pääskii suoraan sanottuna. Ei back zip line, kun missä se on? Tuolla. Toho. Ja... Sitten eskiä ja... ja eskiä ja... Tosiaan ainut mappi, jota mä en tunne, tai yksi mappi, jota mä en tule pelaa näissä, on toi Cobank. Ja pistäis toi vielä tohon paikalle. Toi tohon slotille ja toi tohon toisi. Noni. Josko nyt vaikka pääsin salottaa tää. Ja tosin niin smoothisti vedetään tää, että ei tarvitse ensimmäiselläkään poliisille tehdä mitään tai ylipäätään vartijalle, mitä täällä liikkuu koko ajan. Lopeta se avustaminen. Login. Jostakin syystä. Tässä pitäisi olla 120 fps, mutta jostakin syystä droppaa frameit aina 30, kun kuvaa tätä. Minnekäs päin tää tuloa, jos tän avaa? Open the manhole. The murky water containers are your best bet. Get them open. Hee hee. Those murky water containers are brought directly from the world hotspots. Crack them open. They'll be your best bet for loot. No ja vaan tohon. Niin tuolla kun on toi vartija tos niin kun... No eikö siinä ole vartija? Toi vartija lähti pois. Niin siinä samassa mäkin täällä. Joo, eli tää ei välttämättä onnistu ihan niin kuin oli suunnitelmissa, koska... No kun ei tää oo tukos. Saatamme itse asiassa onnistua tässä niin sneakisti, että... Ei tarvitse tehdä ensimmäiselle...
vartijalla mitään ja... Sitten kaikki menee hienosti. Tosi tässä pitää 5 luuttia saada, että... Joo, tässä saattaa tulla vierehtymään hyvänen tovi. Ja todennäköisesti ei tarvitse välittää mitään siitä kopterista, joka tuloo tuolta. Tässä crowbar olisi ihan hyvä tietää, että sen kun löytää. Ja varten mä edes juoksin tonne. Siit niin hypätään. Tääkin kun tää tyyppi ottaa damakea, jos ette pahda tikkai. Niin tosi tota noit kameroita ei täsken täs kannata rikkoa hirveen monta. Koska täällä oli 10 miljoonaa poliisia, no ei nyt niin paljon, mutta kumminkin. Niin paljon poliiseja, sitten jos sä rikko kameran, niin sieltä tuloo poliiseja kattoo. Ja sitten se aika todennäköisesti feilaa missioni. This is the warehouse. You can bet there's better loot in here. Tässä on aina tämä weapon pack. Illegal, untraceable weapons. This is what Cage is all about. No nyt tää pitää sitten viedä sinne autolle, mikä... Tai karrakelle, mikä... Tuolla on. Miksi tää niin ota weapon on niin painoa, ettei tän kasvusta hyppää. Nää on luutti. Ja tosin multa löytyy tämä. Elikkä Bank Hastin mä voin niinku pelata tässä pelissä, mutta en The Bank mappia. Mä oli tarkoitus aluksi pelata, tai että mä aloitan helposta kentästä, elikkä tosta. Ja verellystoreista, mutta en mä sitä aloita näin mä. Tosi siinäkin on semmosia muutama semmonen erittäin järjestää bugi. Kuten esimerkiksi välillä sä saat hälytyksen tyhjästä. Taisko se copter... Helicopter vaikka se. Hold on. No flight plan submitted. Who are these guys? Joo. Tää kontti pystytään avata. Paitsi et kun se purottaa sen vaan noin häijöhön kohtaan, niin... Ei pysty sen takia. Ja se, että kun se vaan tiputtaa se tolleen... Sinähän voisi olla vaikka vartiota alla. Creepy ääni. Täällä on toinen tavara.
Elikäs... Mä en niin tarkkaan kuunnellu edes, mitä toi sanoo. No, mutta eikä siellä hirveemmin väliä oo. Sitten mä tiedän pari paikkaa vielä, mistä ainakin löytää sitä varmana. Tai aika varmana jotakin tavaraa. Loot bag secured. Eli nyt on kaksi loot bagia kerätty. Ja se kun toi koko aika tosta sanoo, että kerää tarvittavat tavarat, niin se on aika yrittävä juttu välillä. Sitten tässä kannattaa mennä kyykys täältä niinku kameran ali. No ei se nyt kyllä oikea kamera ylikään voi kyllä mennä, et... Jos tästä vaikka löytyis crowbar... Crowbar... Where is my crowbar? Ja mä en tiedä lähteekö toi... ulkoinen oleva vartija tosta koskaan veks... Tosi viemärin kautta sinne yhteen paikkaan vois päästä, jos löytää niitä tavaroita. Ja kuten huomaatte, niin, mullahan tää onnistuu just, että pääsee noin tikkaa taloa nope. Tän takia tän aika ärsyttävä kenttä. Pakko kai se olisi. Se täältä yhtä kautta niin jalla. Ei oo ketään. Seuraavaksi voitais lähteä vähän ylempiin kerroksiin. Jos ei tää sitten oo mitään. Tyhjää tänne. Tyhjää tänne. Ja tosta pääsee todennäköisesti pihalle. Joo. Ei vaan tolle tyypeille. Nyt on aika huono homma sen kannalta, kun täällä alhaalla on tyyppi. Mä toisaalta... Moi nyt kärri. Oikeastaan toi ja vika. Tosta ei pysty avata tota ovea ilman, että hajottaa kameraa. Eikä sitä ei voida avata. Ja alaspäinhän mä en taatusti kannu. Joo. Elikäs sitten tää onkin toinen ja vielä tarvittais kaksi tavaraa ja mä tajuan tietää mistä ne löytäis aika helposti, mutta kun ei pääse sinne asti.
Sen tietysti pystyis tehdä yhdellä tavalla. Mutta mä en tiedä, kuinka helppo se olis tehdä niin. Ja tosi sen yhden kameran kanssa pitää olla tarkkana. Parkouria vähän se. Nyt jos tota vartija pystyis hämäämään. Täällä onkin itseasiassa parempaan paikkaan ovi. Mahdollisuus avata. Ja tosin tää on semmonen reitti, että tätä kautta päästä hän hakee todennäköisesti ainakin yksi tavara. I'm picking the lock. Mä toivoisin, että siellä on muita kuin niitä Artgallery-höskiä tai niitä, miten ei Artgallery. Ja muuten Artgallery-kenttä mä en kanskaan pelaa, koska se on aika syvältä se kenttä. Tässä ei oo vielä mitään. Vaihdolta vaan, mulla on nyt crowbar. Ton pystyy avata. Täällä on money back. Nice stash of used dinars. Good find. Saara auki tuolta ylhäältä. Se taitaa olla aikelailla mahdottomuus. Ja tästä ei näe kukaan, kun kiivetään ylös päin. Ja toi vartija, joka täällä katolla on, niin se on ilmeisesti erittäin tarkkaavainen työssänsä. Oliko se tästä alas? Noni. No niin, vielä pitäisi jostakin löytää yksi, mutta se ei ole haastava, koska on sorkka rauta. Sitten on kyllä kaikkea, tai aika pian tää peli, tää mappi verrattu läpi, ja tää toivottavasti menee stiltisti tässä sillä lailla, että kukaan ei tiedä mitään, eikä nekään pitäisi tietää, kun en mä oo tappanutkaan ketään, niin niitä pitäisi tietää mitään siitä. One in.
Joo. Mä voisin tätä speed upaa siihen asti, että oli, tai en mä speed upaa mitään. Et ehkä mä sitten, jos sieltä joku oikein iso esine löytyy sieltä yhdestä miestasta, mistä mä käyn niitä vaaleja, niitä yksiä juttuja tuolla crowbarilla, niin jos sieltä löytyy joku semmonen muinaisjäänne, jonka kanssa pitää 5 tuntia kävellä, tai pääsee 10 metriä eteenpäin. Jos sieltä semmonen sattuu löytyy, niin täältä niin... Ai. Noniin. Eikäs tää on niin ihan justiin tämä missioni läpäästy. Tässä oli täysin stillisti. Tai niinku tollai... Ilman ensimmäisenkään vartijan tappoa. Kenttä... The Shadow Ride. Joo. Elikäs hoitaa tämä päkki tai tämä, mikä tää on kumminkin, tonne autohon ja lähär tähän pois täältä ja sitten se onkin siinä. One down. No. Stealth bonus vaan 5%, vaikka mä verisin ilman niinku mitään semmoista, että kukaan ei tehnyt mitään. Eikä ketään tarvinnut tappaa tai mitään. 30 000 expoa. Ei paho. Jos tästä sais vielä expoa, niin... Se on yleensä toi oikea runa, jonka mä otan. No ei, kun sieltä tuli vähän rekordi. No joo, mut kumminkin. Mä päätän tän videon nyt tähän ja... Niin, muistakaa toki tykätä videosta ja tilata kanavaa ja kommentoida, että mikä mappi otetaan seuraavalla kerralla tai jotakin muuta, jos tulee mieleen. Joo. Niin. Siis, moro.